Hyvät naiset ja herrat, kerron heti kärkeen, että olen vaivannut teitä tähän neuvonpitoon rungataksemme täällä. Tilannekatsaus ei ole minun tekemäni. Sen valmistamisessa turvautuin asiantuntijoihin, joiden tietoihin ja arvostelukykyyn luotan. Jo vuosikausia olemme kuluttaneet enemmän kuin olemme ansainneet, eikä tilanne tässä suhteessa parane ilman korjaavia toimia. Niin että minkään roitatempun avulla, niin että emme sen minkään roitatempun avulla, emme sen. Sillä tavalla, että siis älykäs ihminen, kun sua pidetään älykkäänä. Niin se on. Olet ilkeä sillä tavalla, että älykäs ihminen, että se tyty muuttaa. Ja itse asiassa sä tiedät, että sä olet ilkeä, että yhtään semmoista kritiikkiä ei ole. Niin se on. Se on juuri tällaisena murroskautena, sellaisen pienemmän kuin Suomen, etuun liittyy se, että sen politiikan suhteen ei vallitse missään väärinkäsityksiä, taikka toiveita, taikka spekulaatioita. Niin se on. Niin, te teitte täydentävän kysymyksen edelliseen, ja minun vastaukseni peittää suurelta osalta jo teidänkin kysymyksenne. Minun on hyvin vaikea tähän kysymykseen vastata sen vuoksi, että minulla ei ole itselläni minkäänlaista mielikuvaa, mitään siviilipuolustus loppujen lopuksi, kun sitä on tutkittu, mitä se loppujen lopuksi on. Luonnollista, että minun mielestäni se on ilmassa leijuva ajatus, jota olisi syytä tutkia luonnollisesti.
epäonnistumisen. Sehän oli epäonnistunut retki, se ei saavuttanut sitä tarkoitusta, mikä sille asetettiin. Ja se taas, kuka se on tehnyt, ei tee liittyä ehkä tähän, mutta se voi kuitenkin sanoa, että se on autenttinen. Paljon ja toivomme, ettemme me tässä suhteessa oli ainoa. Me olemme tottuneet paljon ja toivomme. Niin se on.